tästä pitää lähteä ihan näköjään. Ihan kuin nätisti vaan. Oh.
viis. Nyt vasen täys jatkuu. Pitkä vasen helppo. 2. Poikee. Aukee. 2. Ujui. Oikee aukee. 8. Pitkä oikee eri. Pitkä oikee eri. 5. Oikee ja vasen täys. Vasen täys. 121. Vasen täys. 5. Vasen täys. Ja oikee helppo aukee. 100. Vasen täys. 100. Vasen täys. Ja oikee täys. 251. Oikee täys. 7. Tulee oikee täys. Joo. 7. Oikee helppo. 7. Risteys oikee nopee. Risteys oikee nopee. 151. Oikee täys ylös. 7. Oikee helppo. 8. Vasen eri. Vasen eri. Vasen eri. 8. Vasen ja oikee eri. Nyppy keskeltä jarru ja vasen 90 ahdas silta rumpu. Jatkuu 5. Oikee nopee. Ja vasen 121. Vasen helppo ja oikee helppo. 7. Vasen täys. 5. Oikee täys. 5. Vasen täys. 7. Oikee täys. Jatkuu oikee täys. 8. Oikee helppo ylös. Ja 100. Oikee hämää. 90 risteys oikee ja vasen 90. 7. Vasen eri. 5. Oikee K. Piha. Oikee K. 5. Vasen K. Kirraa. Vasen K. Kirraa. Ja oikee helppo. 200. Nyppy täys. 200. Tuplanyppyjä. Täys. Ja oikee helppo. 7. Vasen eri. Aukee. 100. Vasen helppo. 8. Oikee helppo ja vasen helppo lopussa nyppy keskeltä täys. Vasen helppo nyppy keskeltä täys. 8. Vasen heti. Vasen ja risteys ahdas takaviisto. 5. Oikee eri. 5. Vasen K. Ja oikee helppo, vasen K. Ja oikee helppo. 8. Oikee eri ylös. 8. Vasen helppo. 8. Vasen jatkuu, vasen helppo. Ja oikee helppo. Vasen helppo ja oikee helppo. 5. Vasen helppo. 5. Nyppy ja risteys
takaviisto oikeen. Aukeen. Ja vasen täys. 81. Nyppy vasen laita täys. Jatkuu. Vasen helppo. Ja oikee täys. Vasen helppo ja oikee täys. 8. Vasen helppo. 120. Nyppy oikee täys. 8. Pirun pitkä oikee helppo. Pirun pitkä oikee helppo. 8. Oikee ja nyppy vasen helppo. Oikee ja nyppy vasen helppo. Jatkuu vasen täys. 100. Maali ja nyppy täys. No, nyt tuli hieno.